No niin, tervetuloa jälleen Massikka 61 videoiden pariin, ja olen vihdoin viimein saanut onnistumaan uudelleen tämän Travian pelini lataukseen ja rekisteriin. Ne oli kadonnut se, poistaneet sen edelliseen vanhan sieltä. Se ilmoitti vaan, että ei tämmöistä tunnisteta, niin aktivoin tässä juuri äsken uudelleen tämän uudella salasanalla ja tämän pelin ja uudella nimellä. Joo, pelaan tässä nyt nimellä Massikka pelkästään, en Massikka 61, ei siis ole pelinimi, vaan Massikka, ja Speedi on pelinä, ja tämä on 2 kuukautta pelattu tätä Speedi, 3-kertainen Speedi, ja nyt lähdetään tästä sitten, valitse heimo, kallialaiset, roomalaiset, teutonet. Jos ottaa kallialaiset, siinä saa yhden rakennus. Se viimeksi otti varmaan sen ja siinä. Se on vaan niin hidasta, jos tästä saa 2 muistaakseni. Eikö tässä saa aikaa, että 2 pystyy kehittämään kyliä nopeammin, erittäin vahvat linnut. Joo, tää oli silleen, että Teutonen saa vaan yhden ja kallialaiset yhden. Että tässä saa 2 kertaa nopeammin. Otetaan se roomalaiset siitä valinnaksi. Me ollaan nyt kirjauduttu tänne sisään. Kiitos. Kyllä meillä on niinku valitsetaan toi. Mikähän me otettais alueeksi? Mutta tuolla on aika paljon vihreitä. Jaa, lounaaseen. Mentäisikö me lounaaseen? No nää luoteis loutat. Meillä on aika paljon näissä oltiin. Me tuolla koillisessa niin kalpit. Siperia melkein tuo. Katsotaan tänne. Otetaan vaikka tää puolella. Otetaan nyt tähän. Me tuolla aika paljon ollaan oltu luoteessa, mutta tänään ollaan täällä. Joo. Tänään tästä. Mä toimin 1.5 tunnin. Hei Massikka ja tervetuloa Travianin. Autan sinua pääsemään alkuun pelissä siihen asti, kun perustat toisin. Pitäis mut nää tutorialin selittää pelin. Te voitte katsoa tutorialia, jotka olette pelannut tämän pelin. Meikäläinen ei nyt katsele tutorialia. No ei, jätä tuota, jotta pääset alkuun, anna sinulle rakennus. Mähän jätin tytöiden väliin. Ja se antaa siihen mulle suoraan sen kokoontumispisteen puuhakka ja savimontun taso ja viljotansa. Ei nyt olisi tarve antaa, mulla on jo ne. No anna nyt sitten kerran halusit. Pääkin sinne mulla antaa. No, tästä siis tavoitetaan taas. 1.5 tuntia nyt ainakin tällä kertaa. Tämähän ei tää peli muistaakseni, onks tää mietitäs vai 3 kuukautta, 4 kuukautta, onko tää 3 tai 4 kuukauden peli, tää oli 59 päivää tähän mennessä tää Speedi ollu, mut tää nopeemmin valmistuu nää, ja saa 2 tästä, roomalaisena saa niinku 2 rakennuspaikkaa tässä samanaikaisesti, ja sit toisekseen, niin mitäs mä tekisin, toisekseen, niin kätkövarasto. Joo, toisekseen niin sit kun tää on Speedi, niin tää on 3 kertaa normaali nopea palatsi. Virka-asunto sais 5 tasoa palatsinsa. Ensimmäisen kylän voisi tehdä virka-asunnon. Päärakennus pitää olla 5 tasoa. Aika kauan 11 minuuttia kestää valmistua. Eikä hitaa, että noin valmistumisaika kuitenkin. 11 minuuttia. Ei, se on aika hidas tällaisessa videossa. Videossa ei oikein olisi aikaa noin kauan odotella. Ja taas toisaalta, jos se varastoa laajenna, niin sitten se kestää viikolla. Kai se on pakko varasto tehdä, kun täytyy saada tilaa. Se antaa tuot paljon anna sekä tuot 200 antaa varastotilaa lisää. Ei me tohon sitä kyllä sitä varastoa tekisi, että mä laittaisin sen. Perinteisesti laittaisin sen tonne, sen varaston. No mä tein varaston, sen 11 minuuttia siinä menee. Paljonko toi olisi vienyt tän päivittäminen aikaa? Tää veisi 14 minuuttia. Laajenna 25% nopeammin, nyt 10 minuuttia. No ei nyt sitä varmaan nyt rakenneta. Näistä nääviä valkuvat minuutis. Pannaan siihen saventuotanto lisää. No se kuitenkin aika hyvät resurssit tulee tosta. Mitäs meillä sitten muuta täällä on?
Täällä on tää seikkailutilanteet. Joo, mut meillä ei... Ai on me. Sankari juuri nyt kylässä pelaaja Massikan kylä. Massikka kylä. Joo, onhan mulla sankari täällä. Mutta just sopivasti 24 tuntia plus tilit käys. Piirteet. Mitäs tää piirteet? Hukkeli. Ajaako mä alasti kaikesta? Ulkonäkö. No joo, aika partanen mies on. No pitäisköhän noin parta poistaa nyt sitä. On se parta. On se kylmällä tietysti talvella hyvä olla parta. Aika partanen on nyt. Vähän tummempi saisi olla naama. Korvat olisi tommoset. Mennään tommoset. Mennään hörökorvat. No isot, on isot korvat. Nää on tommoset isokorvat. Silmät. Siniset. Ei toi ihan tyhmän näköinen. Mennään tommoset siniset. Sinisilmä. Tuosta he suuta näyttää. Ei mitään vaikutusta. Nene. Tommonen. Tommonen sikanene. Sikanene. Tätä. Toi on, tää olis sikanene. Kauheen näköinen. Mites tota noin kulmakarvat. Mä toi. Päämuoto. Mennään vaikka toi tallen. Joo. Joko se tallen sitten? Kai se sen tallen. Tota noin, niin tässähän on mahdollisuus valita myös nainen. Tossa naisen. Voi ku siisti näköinen. Tiukan näköinen. Noin, minkälaisia päitä naisilla? Ai. Hiusten värit. Hiustyyliä. Voi se vähän vapaalla läpällä vaan leitetään. Tässä on oikein ihme nutturpeet. Kyllä on ihme näköisiä. Ihan toi jännä. Jännä, mistä näiden korvat näkee? Eihän noit näy edes korvia. Tommoset riipukset korvis. Silmät. Tällainen säihkysilmä. Suu. Noi noi. Siinä on aika rannut. Kulmakarvat. Mikä tää on? Ne on vähän erinäköinen kuin miehet, mutta ei mennä semmoista tätä. Ei kun oteta tommostakaan. Pala. Pysy täällä sivulla. Mitä hittoa? Mene takaisin, ulkonäköä. En mä. No onneksi on oma naama. Vielä! Se ei vaihtannut sitä yks kuin naiseksi. Joo, mitäs meillä tätä? 36 sekkaa tossa. Seuraava seikkailu. Mitäs täällä on? Ei. Neuvonantaja. Pois neuvon. Millä tää nyt löytyy? No mene nyt pois. Millä sä? Mä päällä pois tän. Millä tästä pääsee takasi? En mä haluan pois. En mä halua tää sinua. Eihän tässä ole. Tää ei ole mitään järkeä, kun mä haluan tän pois. Anna nyt pois. Sulje nyt se. Ihan tyhmä tommoista. Täytyy mennä pois saada tommonen edes tossa. Häirikkö. Mitäs me tehdään? Ei, tätä onks näet? No nyt tätä seurautaa seikkailla. Rakenna kätkö, rauta kätkö, edussa, lisätöisyys ja näkytilassa. Ai. Tässä on puoli tuntia video. Tääkin voi olla, että tää tulee vähän pidempi vielä, mutta... Mikäs toi oli? Toi oli nuoli. Toi oli tommonen nuoli vaan. Huutokaupat. Ei, jos olis huutokaupat, me ei voida huutokauppaa käydä, kun meillä ei oikeuksia. Jos oli noin seikkailta, niin meillä oli se sankari. Toi menee 4 minuuttia. Miksi me lähdetään äsken tätä seikkailemaan? Menepä seikkailemaan. Ei, menepä, aloita nyt se seikkailu. 4 minuuttia kestää seikkailu. Mistä mä näen se? Tosta. Se 4 minuuttia seikkailee siellä. Seikkailis nyt siellä. Pannaanko me puuntuotantoa lisää? Pannaan puuta, kun meillä on heikot puutuotantoa. 1:30. Puuda.
Buda buda. Varasto olisi kyllä tietysti hyvä. Tuossa on 800, toi on varasto tuossa, tuossa on siivo. Mitäs muuta meillä on tää? Tilastot. Tilastotilanne. Missä mä olen? Eihän meidän on nähdä niin haivikkaa. 829. Aika paljon pelaajia. 829. Niin, mutta mä en voi tehdä liittoumaa. Mä voin tehdä liittoumaa tänne. Mä tekisin liittouman tänne, jos mä voisin. Mä en voi tehdä, kun mä tarvisin siinä kolmastason. No katsotaan. Pelataan nyt vähän aikaa. Ai hitse, pitääks mun tehdä kolmastason toi? Mä saas. Ai mutta mähän muuten. Vitsi mä oon tyhmä. Mä voisin laittaa päärakennuksen aina, mutta ei se rakenna sitä. Paljon mulla on kultaa? 10. Rakennustyö välittömästi. Paljon sen saa välittömästi. Lisätietoja välittömästi. Mitä mä et? Lunasta 2002 vaan. No, ilman muuta pannaan, niin. Mä menen, mitä? Ei meni yhtään näitä. Meni niitä 2. Menihän sitä 2. No, en mä tarvi niitä. Mä tein tota. Oliks se muuten niin, että no enää nyt sitä sinne näitä. Onko se niitä nyt kun lähetystö rakenna? Mitä on sama lähetystö? Hei hitsi, mä laitoin väärin. Mä ois pitää lähetystöä nostaa 3 tasolle. Miksi ei kukaan sanonut? Sehän on lähetystö, mitä tässä 3 tasolle nostaa, eikä päärakennusta. Ui voi mun kanssani taas. Väärän laitoin. Mitäs tota no meillä tonne? Tässä kannattaa, niinku jos tuossa maksaa kerran, niin puuta vaikka, ei sitten voikaan laittaa. Laina tasolle 3. Miksi mä saa sitä? Rakentaa meidän lähetystä, miksi mä saa rakentaa tasolle 3? Ai niin, mulla ei resursseja. Niin mut puuttuu mulle savea tarpeeksi, siinähän se ongelma. Mulla ei ollut tarpeeksi resursseja. Mä oon tässä 3 meritikä vielä. Saanko mä tuonne? Saan. Mulla ei enää puutavaraa. Mulla ei tarpeeksi. Ei hitse, mä voikaan laittaa sitä. Ei mä voikaan laittaa. Mä tarvin lähetystä ja resursseja. En mä voikaan laittaa. Peruttava. Millä mä saan resursseja lisää? Mä en pysty millään. Mä en riittää millään rahaa siihen lähetysten toiseen kerrokseen. Mä tarvitsin siihen vielä rahaa, 3. tasoon. Niistä mä saan 3. tason. Kannattaako mun niinku nopeuttaa? Niin mut lyöstää. Mutta mulla on joukkoja. Ja niinku täällä kartta, katsotaan karttaa. Tossa. Kartta, eiku täällä ei, tässä ei oo niitä. Missä niitä on? Onks toi jossa? Eiku se on seikkailupaikka. Kyllä Massikan kylä on tossa. Joku vitun fakiiri on vieressä. Eihän ne, mitä se fakiiri tässä on, ei tästä kyllä helppoa olemaan, kun täällä on fakiirit vieressä. Miks toi fakiiri tässä vieressä? Raapis. Ei tullu helppoa aika tässä. Suojavyöhyke on tietysti. Jos pääsis erämaihin, mutta en mä millään pääse erämaihin tässä, kun en mä muutenkaan pelaa niin paljon. Näytä tilastot, antaaks mulle vähän? Anna mulle palkinto. Anna nyt heti. Hyvä, anta lisää. Saanko toisen lähetystön tehdä nyt taso heti tästä perään? Ei anna, ei riitä. Ei tarpeeksi puuta. Seuraava seikkailu. Ratkikkeen kätkö. Rautakaivos. Rakenna kätkö, rakenna rauta. Lisää resursseja. Yksi kuitenkin resurssi on 1. Ai jaa. Eiks mun kaikkia sitten oo? Mitä? Anna, ei. Eiks mun oo kaikkia aina? Mitä mun puuttuu? Kiveä. Laita sitten kiveä. Mitä hyödyttääkö se mitään? Rakennetaan lähetystö. Vaan tulostetaan 2 puutarahaa. Ei sinne väliä. Nyt mulla olisi 2 tasoa se lähetys. Mä tarvisin lähetystä vielä. Ei mulla ole rahaa. Ja nyt rautakaivoksen saan. Kerää. Et sä voi antaa siitä mulle rahaa? Siellä on rahaa.
resursseja piti sanomani. Mitä? Eikö ai niin se ei ole se kakkostaso, vaan se kolmas taso vasta pääsin sen perustaa. Rakennan rakennusmestarin avulla. Ei. Aktivoi. Nyt? Ei. Saanko mä niin rakennusmestarin avulla rakentaa? Mä en ole raha, resursseja niin paljon. Vaikka mä aktivoisit. Ei itse. Mä nyt alkaa perustaa omaa liittoa. Mä olisin halunnut pelastaa omaa liittoa tänne vielä. Ei voi perustaa, kun ei ole näyttää. Se on kolmas tasolla saada se, eikö mun resurssit riitä. Ei riitä resurssit. Pelaaja massikka kyllä tutkittiin. Mitä mä sain? No ei antanut kuin hevosen antopa. Sain ruunan. Ruunan tuli. Missä se ruunamies on? Tuonne ruuna. Ei ole se ruuna siellä. Onko se ruuna? Onko se ruuna tuossa alkonäössä? Onko se siirry? Ei. Piirteet. Onko se ruuna? Siellä on hevonen. Saanko mä tota? Ei saa re. Tällä hevosta ei voida käyttää. Sankari se on kuollut tai pois se kotoa. Poissaan se on. Antakaa sen. Koska se tulee takaisin kotiin. Mä haluan ton hepan. Se nopeuttaa mun matkahommaa aika paljon nykyisestä. Voi voi. Ei tullut heppaa. Niin mä pääsen taas pois tästä. Pankaa pois. No joo. Ei ollut. Koska se tulee? Minuutin päästä tulee kotiin. Mä olisin ollut resurssia palkkiona. No mä saan hevosen, mä pääsen nopeammin. Joo, paljon mun kelloaika. Oi oi. Onks aina kun tää on puoli tuntia, mitä mä tein video? 13 minuuttia. Ei sit tähän hyvä. Joo, tää on siis Travian neljäs osa ja 549 videonumero. Ja torstai 27.10. Nyt kello on 19.43. Ja tänään olen kuvannut Repoviksen neljäs osa ja sitten tämä Travian 4 ja sitten tulee uusilla peleillä Call United Pro 1. Se on Travio-firman pelejä. Muistaakseni se on Travio-firman pelejä ja sitten tulee semmoinen Wizard 101 peli. Tänään myös. Sitten En nyt muista minkä firman peli se Wizard oli, mutta no ei se ainakaan Travianin peli ole. Semmoinen tulee kuitenkin. Wizard 101, se taisi olla Innokamisen, ei se Innokamisen. No joo, joka tapauksessa semmoinen tulee. Mutta Call of Duty Pro kuuluu tähän Travian firmaan peleihin, niin semmoista. Ja Wizard 101 pelissä tulee kans video sitten, mutta sitten tulee huomenna varmiin simulaattori ja lauantaina sitten taas maatalouspelejä. Mutta nyt on tämmössä muitten pelien aika, tää ei joka päivä. Jaura 9 maatalouspeliä pelaaja. Eilen oli Minecraftia. Vähän niinku semmoista vaihtelua tässä. Tämmöstä. No niin, saadaan tästä Travian ja nyt sitten joko se valmistuu. Ei se on, niin 3 sekunnin päästä tulee takas. Hyvä homma. Hevosen saati. Heppa tänne. Panan nyt heppa tänne. Ei, piirteet. Miten se piirteet? No nyt se tuli. Mä saan siitä, että hepan. Tähänkö se pannaan se heppa? Ei se antanutkaan. Antohan se sinne. Siistiä. Nyt mulla on hevonen. Nyt tää nopeutui tää matka. Matka maailmalle. Paljon mulla täytyy saada kokemusta. En sanoo 8 kokemusta. Noin pitkä paljon puuttuu, että pääsin sen toiselle tasolle. Ja tulot. Nousis. Tos voisin tietysti... Onks toi puun tuotanto? Mä siirrän ton pisteet. Tallenna. Tallenna muutokset. Tallennetaan sitten muutokset. Saadaan puuta 240, eli nopeutuu tuo puun tuotanto. Tää on niinku 15 sekunnin välein saan yhden puun lisää. Saatan painovissa, että noit puut on. Tätä ei pidä jättää, kun tulee lähtee pelistä pois, niin kannattaa laittaa tuon tasottukseen. Muuten tulee puutaa hirveästi ja muuta ei oo mitään. Joo, niin on. Joo, puuta 98, nyt puun tuotanto on 398 tunnissa, muut on 98. Aika vähän siitä tuotannut, mutta puuta on vähiten tällä hetkellä 105 on toi puutuotanto ja tää kestää 16 tuntia täyttää toi tuotto nyt vähän nopeammin. Mä tässä sitten tehdä seuraava seikkailu, mennään se tekee toinen seikkailu. 6 minuuttia menee, toi on ihan hyvä seikkailu, nyt meillä on toi heppa. Niin sen takia se menee tämän seikkailun, sankari pannaas matkaa seikkailulle, tonne.
Hyvä homma. Nyt se lähti se seuraava seikkailu. Haa, mä saan palkinnon. 30 kokemuspistettä sankarille. Vai semmonen. No tässä se seuraava ei saantanutkaan. Kerää palkinto. Keräs nyt se palkinto. Joko se keräs? Hyvä. Mitäs se on nyt tää? Nyt ei näytä tässä. Tuolla pitää käydä. Tosta. Hoi. Nyt kun mä saisin siitä sankarista toi puuttuva. Mitäs puuttuu? 12. 12 pistettä mä pääsin toiselle tasolle. Se olisi kyllä hyvä sentään. Puuta ei kyllä tullut paljon. Puuta on aika vähän. Mites tota noin? Onks mulla mitään puuntuotantoa? Tuota. Paljon 40 saa nostettua puuntuotantoa. Pannaan puuta lisää tuotantoa. Saaks nyt toisen kanssa puuntuotantoa? Saa samalla. Saahan siihen junoon pantua toisenkin. Menee vähän nopeammin toi kolmesta. Nyt kun mulla toi plussatili, niin mä pystyn tekemään 3 yhtä aikaa. Nyt kun mulla on 3, mutta resurssejahan mulla ei enää ole. Toivottavasti sieltä tulee hyvä saalis nyt sitten, kun se tekee sen seikkailun, niin sieltä tulisi sen, että vaikka noi kantaisivat hevosen kanssa, mutta noi varastot täyteen tavaraa. Sehän on mahdollista. Mutta en tiedä, sitten tulee, kun tuosta noin tiedä sitä. Toi menisi 20 minuuttia tuohon viimeiseen seikkailuun. Sitten ei enempää tänään seikkailu ole, ennen kuin sitten joskus siitä tulee huomenna. Aikakauden päästä taas lisää seikkailuja. On tää Travionejakin yksi kesä pelattu silleen, että on peliriippuvaisena ollut silloin. Kyllä se on jännä juttu. Silloin olikin liittoumat sentään suuret. Mullakin oli monta 300 jäsentä kaikki ne liittoumassa. Kyllä se oli silloin alkuaikana. Silloin kun Travioni oli uusi peli ja ihmeellinen. Uusi ja ihmeellinen. Nyt on muita pelejä tullut. Mutta pelataan nyt Travionia pitkästä aikaa, niin kyllä siis kun kuukausi sitten olin pelannut. Eli oli jo vanhaksi mennessä tiedot, mutta no, päästiin me takaisin vielä. Joo, nyt on seikkailua 4 minuuttia jäljellä. Nyt sieltä hyvä tuotto sitten mulle. Niin, vieläksi nyt saa puuta. Ei oo enempää saa. Tuossa 65 maksaa sitten tuossa. 100 on, missä noin sanoo vihjetekstit. 7 on, riitä tavarat. Ei mulla riitä, ei noistakaan saa, ei niistä saa mitään, ei mulla mitään, mistä saa mitään. Saaksi kätköstä? Onks muuten kätkö mahdollinen? Saat onneksi katsoa tuolla kätkö. Saaks mä mihkään kätköä? Sano vaikka tohon kätkö. Ei pysty rakentamaan. Ja niin kätköillähän mä saisin tietysti, kun mä rakentaisin kätköä kyllä täyteen, niin siltä vaan mä saan suojattua resurssit siihen, siihen uudessa asukkaan, millä mä saisin sen uuden kylän, mutta en mä jaksa niin kauan pelaa tätä nyt, kun mulla on niin paljon muita pelejä. Siinä menisi niin kauan taas, että se nyt on silleen, kun tässä tavoitteena on maailman ihmeen tekeminen. Eikö tässä ole se maailman ihme? Travianis on. Mulla on ollut 3 maailman ihmettä, vaikka se Drivavarissa. Ei kun kyllä se Travianis mun mielestä oli se maailman. Joo, kyllä se Travianis oli 4 maailman ihmettä. Itse on ollut 3 ja koko liittoma on ollut 4. Näinhän se on ollut. Silloin joskus kauan sitten. Joskus 10 vuotta sitten liki. Joo, seikkailu 2 minuuttia aikaa. Resurssit onhan. Ja nyt hyvä saalis resursseis, niin sit se on. Mut ei me varmaan enää jatketa toista jaksoa tässä. 30 minuutin video, että jaksatte katsella tänne. Tervin. Jos tässä alkaa tää on vähän semmonen peli. Joo. Ja ehdin yöllä, ei me koko yötä lataa näitä YouTubea, että niin kuin silleen, kun eilenkin meni varmaan, mulla meni aamu asti 5 aikaa aamulla, niin saimme varattua 3 ohjelmaa, ja sitten vielä tänä aamuna latasin tuonne se edisen 4. ohjelman, kun aika riittänyt enää, jaksanut silloin enää, että saadaan joku muutama minuutti nukkuakin. Silloinhan viime 5 aikaa pesivä sitä aamun nukkumaan. Mutta joo, tehdään tästä nyt vähän silleen, että tänään kun ei tässä vielä yhtään tämän päivän ohjelma en ole latannut YouTubeen. Tässä on, tää on nyt toinen, Repolis on valmistunut jo siirto muistitikulla siirtymästä tuohon kakkoskoneelle, se on siellä, mutta tässä on sitten toinen ohjelma, Traviani.
kuvaan, niin kuin sanottu, nämä kaikki neljä ohjelmaa, Koal Unite Pro ja Pisar 101, ja niistä en tiedä mitään, koskaan en ole Koal Unite Pro pelannut, enkä Pisar 101. Ihan on ollut uusia vieraita, toisin kuin tämä Travian, jota olen pelannut 10 vuotta sitten, 10 viime vuoden aikana. Tämä ei uusi. Tämä uusittu, tämä ilme. Mä odotellaan tässä, juttelen tässä muita nyt asia, kun 36 sekunnin päästä tuo seikkailu päättyy. Resursseja ei kerta kaikkiaan ole, 31 on savea ja puhutaan 66, niin ei näillä pysty oikein mitään rakentaa. Pitäisi tästä nyt seikkailusta tulla palkinto. Nyt hyvä palkinto ja 12 kokemuspistettä lisää, niin what? Semmoinen oikein kuva saalis, nyt siihen voisi tulla. Oikein kun ei mitään häkkejä, älä lähetä mulle nyt häkkiä, vaan anna mulle resurssipalkinto. Tämä on oikein kunnon, monta sataa vaikka saattaa, anna vaikka 800, niin kutakin. Joo, hyvä. Tämä voi olla santa. Ei tiedä mitä tulee. Tietää kohta. Nyt sen tietää. Noin vahvistukset tuli. Eikö se tule vasta takaisin 6 minuutin päästä? Mä vaan saan tietää, mitä mä saan, mutta en mä saanut vielä niitä. Tässä ei antanut resurssia. Anto 20 voidetta. No ei tälläkään. 8 sain vahvistusta kokemuspisteeseen. 3 minuuttia niiden. 20 voidetta tuli. Ei olisi tarvinnut voiteita antaa. Olisit antanut resursseja. Ei tullut ihan sitä, mitä ajattelin. 6 minuuttia tuu odottamaan tässä vielä. Takaisin paluuta. En mä ajatellut, että se tulee takaisin. Niin, no en mä ei mukana oikeastaan sitten seuraava seikkailun tehdä, kun en mä saa sitä, kun se menee 20 minuuttia yhteen suuntaan, niin se kestää 20 minuuttia palaaminen, niin se on 40 minuuttia, niin se tulee takaisin. Joo, ei siitä tule mitään. Ne voiteet tulee 6 minuuttia, että sitten nämä 46 minuuttia menisi vasta sitten, ettei tästä videolle ainakaan tule. Joo, ei siitä sitten saa. Oliko se muuten toi savis? Ei riitä, 7 puuttuu savis. Ei tuolla puustakin puuttuu 80. Pitäisiköhän mun noin vaihtaa sitä vähän. Onko se tosta kun mä vaihdan sitä? Siitähän mä sen saan vaihtaa. Pannaan se takaisin, sankari tuohon kaikki. Pannaan kohdallisi tasan. Niin, pannaan tasan se kaikki. Et se tuottaa 72 kaikkea. Tai mitä se nyt sitten tuottaa? Voidetta sain siinä. Lataa sankarin terveyspisteet välittömästi voiteen lukumäärä. Tai saa niinku tällä kun lataan, niin 20% pystyy nostamaan terveyttä. No en mä nyt viitti lataa sitä. Voin mä näyttää teille tästä kun painaa täällä ja näks, niin oho, käytettävä sen lukumäärä. Ja on siitä. Mä laitan 5. Ja paljon mulla oli prosentit tossa. 5 mä käytän. Noin, niin 5 mä sain, 5 kävin siinä tästä, niin nousi terveys 100, niin tää on semmonen terveyden nostaja täältä. Nyt se on 100 taas. Niin, siitä voi käyttää semmonen se on, mutta sit kun on kriittisessä tilassa, niin silloinhan se on hyvä olla. Sit saa terveyden 100. Silloin kun on kriittinen tila, mutta ei se muuten. Ei nyt tarvitse enää pystyä tekemään. Entä se kätkö, saaks mä sen? En saa. Tori, ei saa mitään. Täällä on kaikenlaisia hevosen juotto kaukalo. Kaupungitalo, korppovirasto, suuri viljasiilo, suuri varasto. Tämmösiä, että tossa oli sitten niinku arkammio. Olen omistanut tämmöisiä. Kaikki olen omistanut, mitä täällä vielä se on. Kivenää. Hakkaamme palatsia, virka-asunto, tori, viljasiilo. Tossa oli sitten armeijan rakennuksia ovat. Kaupungin muuri, kasarmi. Sankarin kartano, akateemia, sepän paikka, talli, työpaja, turnausareena ja sitten vielä resurssituotantotarvikkeet ovat mylly, saha, tiilitehdas, rautavalmio ja leipomo. Tämmöisiä rakennuksia tässä pelissä on. No niin kuin teille, jotka ette ole pelannut ennen, tässä on sitten tilastoja, tämmöisiä erilaisia twiittomatilasto, kylätilasto, sankaritilasto, plussat pelitilasto, jos on semmoinen plus olemassa. Tuommoinen pelaajalinjoilla tällä hetkellä. 143 on tässä serveri pelaajalinjoilla. Aika paljon pelaajia. No niin, aika loppu nyt, että tästä täytyy varmaan lopetella. Maailman ihmettilasto. Sitten ei ole kellään nataarit hallittu ja kaikkia maailman ihmeitä. Joo. Sitten tuosta tulee viesti, jos joku mulle kirjoittaa. Se ei ole kirjoittanut kuin supportin ylläpito. Tuohon saa raportit. Tuossa on pelikartta. Tässä on niinku tämmöinen pelikartta ja sitten on tämmöinen iso pelikartta.
iso peli ja pieni peli kaikki. Tämmönen pikkunen ja sitten saa tämmösen ison tästä. Hei. Semmos koko kaisessa ikkunalainen kartta. Joo, semmonen. Joo, ja sitten vielä ihan pikkukartta olisi tosta saisi. Mut ei nyt jaksa sit pikkukarttaa. Semmosia. Tämmösiä semmosia peli. No niin, eiköhän täällä ole tässä. Ei tässä varmaan mulla enää mitään mahdollisuuksia. Tulee tuntista. Kumma, jännä juttu, mutta mä sain ne voiteet on nyt käyttöön, vaikka mä vasta se tulee minuutti 43 sekunnin päästä kotiin, sieltä vahvistukset tulee. Se oli ihme juttu. Mulla oli jo niinku voidepaketti aikaisemmin käytettävissä. Mutta esimerkiksi hevonen ei tullu. Onkohan se joku bugi? En tiedä. Ihme on. Joo. Pitäisikö toi minuutti 15 vielä odottaa? Ihan huvikseen läpällä heittää se vielä seuraava seikkailu. Se saisi lähteä seuraava seikkailu sitten matkaan. Totta, sehän on sitten. Jos mä laitan tässä video vielä sen seuraavaan. En mä tiedä, että en mä voi. Voihan ottaa, tulisin pelaamaan tänään, mutta en mä tiedä jo. Jouranko mä pääsenkö? Onko mun mahdollista? Mutta en mä tiedä. Täytyy katsoa. Mutta nyt täytyy sitten tämä video laitetaan. Tästä tämä kohta tässä. Tämä menee vähän yli puolen tunnin nyt. Niin, odotan tämän 47 sekuntia, kun se tulee vahvistukset, siis toi tää meikäläinen tulee ja sitten se hevonen tulee tässä mutta tähän kylään takaisin, tähän kylään. Tai tuohon keskellä olevaan kylään, niin se tulee tuolta maailmaa takaisin, niin sieltä kartalta, missä se oli. Sitten palataan uuteen seikkailuun. Joo, sitten on yksi seikkailu. Pääseeköhän muuten seikkailuun sitten niinku tuolta niin kartan kautta. Täytyy testata, tää on ihan huvikseen nyt läpälle. Heitetään se kartan. Kokeillaan, onko se kartan kautta mahdollisuus seikkailla. No en muistaakseni kokeilla. Mä aina pannut tosta vihreästä pallukas, missä se seikkailla. No niin, nyt se tuli taas. Noin. Joo, tämmönen. Siinä on yksi seikkailu, se on koordinaatissa -49,52. Tästä sen nyt pääsee, mutta haluaisin niinku katsoa, että onko se mahdollista kartan kautta, mutta täällä on kartta. Tuossa ei näy mitään, me täytyy ottaa isompi kartta. Tää pitäisi olla seikkailu 49 miinus. Missä se kuvake on miinus? Tuossa on kauempana. Miinus 49, 52. Täälläpäin. 49. Tossa rivissä. Se on täällä. Tätähän voi liikutella. Tossahan se on. Tätä voi liikutella täällä karttaan. Tossa. Pääseekö tähän? Pääsee. Aloita seikkailu. Aloita sinne. Hehe. Aloita sinne. Okei. Tonne lähti seikkailu. Ei siinä näy. Tässä ei vaan näy semmosia, että joukot siirtyis sinne kanssa. No joo. Sinne lähti. Se lähti nyt. 20 minuuttia sinne, 20 minuuttia takaisin, se on 40 minuuttia, että se on enemmän mitä mä oon tehnyt video tähän mennessä, että ei. Onks puita? Saako puita? Ei saa puita, se on kauhean kallis, 165 savea vaatis puuhun, mä oon 53. Saaks savea? Oho, savea saa, pannaan savea. Vau, wow, minuutissa valmistuu savi. No joka tapauksessa tehtiin valmistua siinä aikaan, kun mä tässä loppujuttelut laitan vielä tänne. No niin, se oli sitten semmonen massikka, pelasin tässä video pitkä aika, olisin ottanut sinne kaupunkiin kyllä tässä varmaan tehnyt liittoomaan, mutta nyt ei tullut liittoomaan tällä kertaa sitten sinne. Pelasin Punatuukku nimellä aikoinaan niin ensimmäisen kerran. Nyt semmoista. Joo. Video numero on siis 549, Travian Neonen, neljäs osa oli mulla Travianissa ja ilmestyspäivä 27.10. lokakuuta eli torstai tänään ja kello on nyt 20.01 ja massikka kiittää seurasta ja näkemiin.